Moi, mä oon Mimmi ja mä oon Argentiinassa nyt vaiheessa. Mä oon ollut 2 kuukautta ja mä oon vielä 9 kuukautta lisää. Ja mä asun Cordobassa. Se on toiseksi suurin kaupunki, eli tosi iso, mutta mä en asu keskustassa. Mun host family kuuluu äiti, isä ja 3 sisarusta, mutta ne on kaikki mua nuorempia. Mut se on tosi hyvä perhe mulle, koska se on tosi perhekeskeinen. Ja mä käyn yksityiskoulua, joka on tosi hyvä. Meillä on koulupuvut ja mä oon saanut tosi paljon kavereita sieltä ja oppinut tosi hyvin kieltä ja mulla on kyllä vielä aikaa oppia sitä lisää. Ja Argentiina on tosi helppo tulla vaihtoon, koska kaikki on tosi sosiaalisia ja puhuu tosi paljon. Ja kavereitten kanssa tehdään viikonloppuisin tosi paljon, aika paljon juhlia, mutta viikolla ei niin paljonkaan. Kaikki opiskelee tosi paljon ja on jotain harrastuksia ja monet meidän koulusta ainakin käy englannin tunneilla. Niin silloin kannattaa hankkia varmaan joku oma harrastus, jos haluaa tehdä jotain. Ja Argentiinaa kannattaa tulla, koska tää on paljon erilaisempi kuin Suomi, jos haluaa oppia espanjaa. Ja espanja olisi paljon samanlaisempi. Ja no. It's okay. I don't know what I say.